joulu on taas tulossa ainakin. Ei se ihan vielä ole täällä, mutta... Pyynikin joululimsa on jo tullut. Tämmösen sain testiin, tyttäreni toi mulle, että testailepas tämä ja maistele minkälaista se on. Katsotaas mitä tää sanoo. Näinkö me näillä laseilla? Hiilihydraattia, rasvaa, proteiinia, suolaa. Suolaa ei oo eikä proteiinia oo. Mutta on energiaa 36 kilokaloria 100 millilitrissä, eli tää ei oo sokerilla. Katsotaas mitä täällä eikö on. Vesi, sokeri, hiilidioksidi, luontaiset aromit, kofeiini, vanilja, piparkakku, kola, väriainetta, happamuuden säätöainetta, sitruunahappoa, fosforihappoa, säilötäainetta, kalsiumkarbonaatti. Säilyttää viileässä ollut mulla jääkaapissa nyt muutaman päivän ja joululimsa. Tää on tarralla laitettu tää etiketti tähän näköjään, eikä oo printattu tuohon tölkkiin. Onkohan se joku semmonen säästösyy, että minkä takia näin tehdään. Olen pessyt tämän kansiosan, jotenka en tarvitse kaataa kuppia. En tykkää kaataa kuppia yleensä, että mieluummin juon tölkistä. Maistettaas. Tää on hyvin tummaa. Ihan niinku kola, en tiedä näkyykö siinä. Näkyy siinä vähän sen hyvin tummaa kolamaista. Ja tuoksu on... Tiedä, vaikea sanoa, että mikä tuo tuoksu on. Ehkä siinä on vähän joulun tuoksua. Joulun tuoksu on vaikea määritellä. Maistetaan. Kola tulee niin kuin ensimmäisenä sieltä kokis tai joku semmoinen väljähtänyt kokis. Joku ekstran koka tai kola juoma. Ei Coca-Cola. Ehkä siellä on pikkusen on semmoista jotain piparkakkumaista olotilaa. Erittäin väljähtäneen olon. Vähän niin kuin, en tiedä, vanhaa sukkaa pureskelisi. En tosi ole vanhaa sukkaa pureskellut, mutta jotenkin tulee semmoinen villainen maku tästä tuotteesta. Joululimpsa, Pyynikin panimon, eli sieltä Tampereen seudulta. Ei saa oikein arvosanoja minulta. Tämä nyt laittaa. Jotain pitää laittaa. 1/5. Mutta joulu tulle jollottaa. Olemme joulukuulle siirtyneet ja tästä se lähtee. Joulukalenteria ei tule tänä vuonna Jonetsilta, mutta katsokaapas minun aikaisemmat kalenterit. Niitä laitan linkkejä nytten näihin joulun ajan videoihin tai joulukuun videoihin. Pääsitte katsomaan niitä vanhoja hyviä juttuja. Siellä on tarinatarhan videossa on sitten lapsille suunnattua sisältöä. Jonetsin joulukalenterissa ei välttämättä niinkään lapsille, mutta kuitenkin. Kiitos kun katsoit. Minä en tiedä mitä miten tuon joululinsa kanssa, mutta jotain tämä pitää tehdä. Ehkä juon, ehkä en. Katella. Lippu korkealla. Moikka. Joo, ei se parane vaikka useamman hömpsyn tömpsyn siitä. Olisikohan tuo viskin kanssa hyvä? Jaa.